Moro moro kaikki sillä ruudun toisella puolella, se on Timppa täältä katsoja haastekartasta ja tästä lähtee jotain hirveän kauheita Teron kartta, kolmas kartta, hirveitä parkouria. Hei Timppa, kolmas mappini sinulle ja oikein hymiä kun tietää kuinka paljon me joudun kärsimään kohta. Se on jatko-osa edelliseen mappiini, joten paljon parkouria. Mappi on englanninkielinen, koska aion jakaa tämän foorumilla. Säännöt, älä riko mitään muuta, jota et ole itse pistänyt. Saa pistää spawn pointteja. Voitko pistää Sampan pelaamaan parkouriini? Valitettavasti en pysty pistämään, ei olla oltu pitkän aikaan yhteyksissä. Ollaan kyllä Skype-kavereita. Tai no kyllähän me tuossa just juteltiin Skypessä vähän aikaa sitten, mutta ei olla pelattu siis yhdessä tosi pitkään aikaan. Ja älä tee itse murhaa, kiitos tarina. Muistat varmaan, kun tapoit Dr. Prisman. Kyllä mä muistan sen edellisen tarinan, missä ei ollut mitään pointtia oikeasti. Oli kauheasti vaan parkouri tälleen näin ees taas. Ja sitten se Prisma oli siellä silleen loppuja, että joo, tapa mut, moi. Hänellä oli yksi salaisuus, hänellä on kaksi lasta, Convex ja Concave. Dr. Prisman perhe asui maan alla. Dr. Prisman teki parkouria maan päällä, mutta myös sen alla. Kun Prisma kuoli, Concave päätti jatkaa parkourin tekemistä. Convexista tuli komentajasi. Okei, eli nyt sitten pitää Concave pistää matalaksi, jolla on täällä sitten, jossa ihan kunnon majassa. Tai no, melkein kun näihin. Tuolla on jotain kivaa. Tuolla on joku kolo. Vitsi, nyt mua alkaa hämää, että mikä kolo siellä on. Chapter 1 on broken. On joku rikki. Ja on tyhjä chesti. Mä pelaan sillä oikealla versiolla, mitillä pitäisi pelata, jotenka ei pitäisi olla siitä kiinni. Pystyköhän me hyppää tonne. Tuolla on kolo. Vitsi, mua nyt kiinnostaa kauheasti, että mitä siellä kolossa on. Tää ei ole ehkä kauhean viisas ratkaisu, mutta missä se kolo on? Se on suurin piirtein tässä kohtaa. Jes! Ei jes! Voi ei sinne pääse tästä suoraan. Pitää mennä tuonne yläkerran puolelle. Ihmettelemään, että löytyisikö täältä, että hirveen vaikeeta parkouria heti alkuunsa. No ei sentään, ei sentään. Tästä vielä selvitään. Luulin jo, että putuan tos. Voi ei, nyt on paha. Nyt on paha, paha, paha. Jes, pääsin. Hyvä. Ei vitsi, lisää. Apua. Hyvä. Ja jos olette kattonut sen edellisen Teron kartan, niin se oli ihan crazy setti. Mä pelasin sitä ainakin vitsi joku 2-3 päivää ennen kuin tuli lopetusta siihen. Uips! Se oli niin kauheeta parkouri, meni hermo moneen kertaan. Oikein kunnon rage-kuitteja lähti. Nyt sitten varovaisesti jatketaan matkaa tonne. Yes. Wrong way, sorry. Paikan päällä jälleen valmiina yrittämään seuraavaa paikkaan. Täällä on ilmeisesti oikea paikka. Ei vitsi, mitä tapahtuu? What? Hyppäsin ilmeisesti pikkasen huonosti tossa äsken. Eikö tonne muka pääse? Hei, miksi et sä mene sinne? Tossa on joku hämy. Mä oon 3 kertaa pudonnut tosta jo läpitte. Ja toi oli wrong way. Mitä ihmettä? Minne mun tästä pitäisi mennä? Onko tässä jotain rikki? Ei, kyllä tää menee tästä läpitte. Ainakin pystyy lyömään läpitte, niin kaikki pitäisi olla kyllä ihan okei. Miksi mä en pääse sinne? Noin. Hyvä. Siis 3 kertaa putosin tosta ainakin. Chapter 2 in pipes. Okei. Parkouria, ihanaa, mukavaa parkouria. Nyt kun meillä on pitkä video tästä tulossa, niin mä voinkin kertoa näistä mun simmuista. Kattokaa, mulla ei ole silmälaseja enää ollenkaan. Mä kävin leikkauksessa, tein ehkä tästä jonkunnäköisen videon myöhemmin, en tiedä. Ui. Mut siis kävin tosiaan leikkauksessa. Mä päätin, mä oon siis tosi pitkään jo ajatellut, että olisi kiva lähteä. No mikä tässä nyt mättää? Ei pitäisi katella toisia juttuja siinä aikana, kun tehdään hommia. No niin, olette ihan oikeassa. No nyt ei pääse sinnekään enää sitten. Mutta niin, olin kertomassa tästä leikkauksesta. Ja täytyy sanoa, että yllätty.
tosiaan, että kuinka nopea se juttu oli. Se kesti vaan niinku jonkun minuutin per... Joo, siis joku minuutti vaan. 20 sekkaa ensin veti... Siis Smilellä vedettiin, Smile-jutska. Semmoinen leikkaustekniikka kuin Smile. No eikö se nyt halua mennä sinne? Ei hyvänen aika, nyt me jätin tähän jumiin. Ei oo kiva juttu tää ollenkaan, otetaan vähän vauhtia. Ullapäkin! No niin hyvä, vihdoin ja viime. Niin Smile-tekniikalla vedettiin, se tekee tonne silmään semmosen ympyrän. Laittaa sinne jotain tota noin tyhjää. Siis ilmaa laittaa sinne väliin, se tekee semmosia jotain ilmakuplia sinne ja sitten lääkäri ottaa pinseteillä ne irti sieltä. Sellaisen blyps jutskan sieltä. Ja se oli ihan kiva kyllä. Ei kun ei ollut kiva. Siis oli kyllä tosi ärsyttävän tuntusta. Siis ikävän tuntusta oli. Että ei ollut ollenkaan kiva se kokemus. Mutta se oli nopea. Ja tekisin kyllä uudestaankin. Koska nyt mä näen ilman silmälaseja. Okei, en näe vielä oikein kunnolla. Koska mun pitää ottaa semmosia tippoja silmään. Ja se ei ole hyvä juttu ollenkaan. Koska se vähän vähentää mun näkyvyyttä. No niin, vihdoin viime täällä. Niin, ne tipat siis haittaa mun näkyvyyttä, mutta siinä on se antibioottia ja sit semmoset kosteutustippaa, niin ne on vähän niinku pakollisia tippoja. Voi hyvänen aika tätä hommaa nyt. Niin. Mitä tosta muka pitäis päästä, kun katto ottaa päähän? Katto ottaa päähän. No pääsee joo. Kyllä se Tero osaa tehdä kyllä tosi vaikeita juttuja. Joo. Mä näin jo samana päivänä, mutta sen liikkauksen jälkeen sitten heti sen jälkeen oli semmonen kauhea tunne. Ei pystynyt pitää ollenkaan silmiä edes auki. Oli tosi pahat hetket meikäläisellä. Mutta sen jälkeen sitten parin tunnin päästä alkoi olla jo ihan okei. Et ei ollut enää mitään semmoista kauheat tuntuu. Ja tosiaan se oli... Mä niinku eniten en pelännyt niinku yhtään sitä, että se sattuisi, koska sehän ei sattunut yhtään. Mä en oikeastaan tuntenut mitään. Se oli niin epämiellyttävä kokemuksena, että siitä kyllä vähän miinusta, mutta se lääkäri vaan sanoi, että no ei me voida oikein auttaa tätä asiaa millään tavalla, että kun se vaan on tällainen juttu. Se vaan on, että nämä tietyt jutut pitää tehdä. Voi hyvänen aika tällaisia pikkusia välejä, kun pitää... No minne mä nyt jouduin, hei please! Ilmeisesti ei voi laittaa spawnpointteja ihan mihin huvittaa tai lähtee koko timppa sitä jonnekin huitsin Nevadaan. Ja siitä hyvästä nyt sitten oltiin... Mä joudun ottamaan ihan alusta tämän koko kartan, että mä löydän takaisin tänne oikeaan paikkaan. Eli jos on tommonen pieni mesta tämmönen, niin ilmeisesti siihen ei kannata laittaa spawnpointtia. Nyt on paha, No voi ei, se ei ottanut yhtään vauhtia. Voi ei. Joo. Tällainen on siis tää Tero. Tero. Menkää katsomaan se edellinen video. Sen mä tein joskus kesällä kaiketi. En muista, että minkä vuoden kesällä tein, mutta kesällä muistaakseni tein sen. Tai siis se meni monta kuukautta oli, koska mä jätin sen sitten aina välillä. Että no, ei jaksa enää pelaa tätä ollenkaan. Meni siis moneen kertaan hermot siinä ensimmäisessä kartassa. Okei, mitä tää tekee? Ei tee mitään. Tekikö jotain? En mä tiedä. Mä en nyt kuule, kun mulle kuulokkeita päällä. Vaikka ton se teki, joo. Okei, joo, et saa mennä tolleen vähän helpommin. Easy peasy chatti, chapter 3, next to lava. Voi ei, pitää hypätä tonne alas. Pitää osua tommoseen pomppuponchiin. Voi ei. No. Miten voi mennä ohi tosta? Mä olen ihan varma, että osuu. Kato, nyt menee hyvin. Ei vitsi. Ei pompannu. No nyt mä jäin tähän. Olisikohan tästä pitänyt punch. No joo, ei liitä vähellekään. Mä oon muuten... Mitä vitsiä se hajotti ton noin helposti? Joo, elikkä täältä pitää hypätä. Näin. Niinku boinch. Sitten mennään tää seuraavaan. Ei vitsi menny. Mut joo, tolla tavalla hienosti. Tero on kuunnellut, että nää on mun lempparipalikoita, niin ollut silloin vielä joskus, kun
Mä en vielä tiennyt, että mä en osaa käyttää näitä. Voi ei, tää on tosi vaikee. Se tosi vaikee hämä. Hämäävä jopa. Pystyisikö mä muuten hyppää suoraan tuon seuraavaan? Doinch. Joo. Hyvä. Mene. Doinch. Hei, come on! Vitsi, mä osuin siihen. Osuin. Puijari. Punch. Hyvä. Punch. Ei ollut punch toiseen kertaan. Tästä voi mennä, mutta aika monta palikkaa eteenpäin. Ei, nyt meni liikaa. Mutta ihan hauska. Ihan hauska tämmönen dropper-meenikin. Punch. Sitten siihen seuraavaan. Don. Ei, come on. Mitä mä voin aina feilaa sen? Doinch. Siihen seuraavaa. Nyt käytän kaikkia tahdon voimaan ja... Aika hyvin käytetty tahdonvoimaa, täytyy sanoa. Tänne se meni ihan eri paikka. Kiitoksia tästä. Kaiken tää ajatteli, että no, oot niin huono pelaamaan, niin mikäs tässä? Annetaan sulle vähän punch. Punch, yes. Hyvä. Minnes me nyt ollaan täältä sit? Ilmeisesti tänne eteenpäin. Tossa on toinen parkkouri päällä tai jotain. Vai pitäisikö tästä niinku pompata tonne? Eihän toi nyt noin pitkälle hyppää. Eikö tonne? Joo, okei. Okay. No mene nyt pois tieltä, vitsi palikka siinä edessä. Pitää ottaa supervauhtia tästä näin. Waps! No niin, se siitä sitten. Supervauhtia. Ei! Waps! Yes! Nyt tulee tämmösiä tosi pitkiä hyppyjä. Nää on vaikeeta. Pitää ihan tosta reunalta. Se oli melkein. Annan itselleni yhden pointin tosta yrityksestä. Ei ollut mikään kauhean hyvä kuitenkaan. Yes, näin. Jokaisen paikkaan pitää laittaa noita nyt. Ui vitsi. Terokoituu vielä minun tuhokseni, täytyy sanoa kyllä oikeasti. Onko sille vielä lisääkin karttoja tulossa sitten jossain vaiheessa elämää? Point. Ei vitsi! Hyppää! Tunch. Ei tää hyppää, että jäi tänne. Korkeammalle. Tää tommonen toi, niin päästään menemään. Näin. Oho, mitä hittoa. What? Mitä mun pitäis tonne tästä päästä? What the? Ei tää hyppää noin korkealle tästä. Ei tää hyppää. Mitä vitsiä. Mitä mun tonne pitäis päästä? Tää on kyllä nyt ihan hullu setti. Mä kuolen, jos mä menen tästä eteenpäin. What? Ei siellä oo! Siellä on tommosia näkymättömiä palikoita. Okei, mä arvasin, että tässä on joku tällainen. No mistä mä tiedän, missä kohtaa ne on? Come on nyt, vitsi, dude. Dude. Ei tässä näe niinku ollenkaan, että missä kohtaa se on. Nyt tossa ei oo mitään. Missä on seuraava? Okei, se on tuolla. Tosi vaikee. Mä otan tähän tämmösen nyt sitten. Yes. Sitten on tämmönen pienempi hyndä. Onks vielä? Ei oo enää. Yes. Tää on kyllä hyvin kekseliäs ollut tää kaveri. Siellä on joku Niin, tää Tero on muuten sitten siitä tosi tunnettu, että nää kartat on pitkiä ja tuskallisia. On nyt pelannut 22 minuuttia tätä meininkiä. Toi on tosi kaukana. Usko menee heti alkuunsa. Melkein oli siellä. Melkein, mut sitä ei lasketa valitettavasti. Joo. Niistä silmistä vielä sen verran, että... Tämä on ollut aika tuskaa tää ensimmäinen viikko, kun tosiaan pitää koko ajan olla jotain tököttiä silmässä. Niin ei ole kyllä kiva, ei ole yhtään kiva. Mun silmät on ihan väsyneitä. Ja sit kun toi meidän katti on vielä ärsyttävä, että se ei anna edes meidän nukkuu kunnolla öitä, vaan pitää riehua aina vähän väliin. Niin sekin on ollut tosi ikävää juttua ja silmille tosi raskasta toimintaa tämä. Ups, jeps. No, mä olin siellä.
vitsin möksi. Törkeä tyyppi. Tää on tuommoinen. Mä pelaan tässä joku puoli tuntia nyt sit tätä ja katsotaan, että paljon sit tulee videota teille. Saatte tän lauantaina. Tässä sitä superhostailiin päästä taas jatkaa, mutta kun Suvilla on muutto kesken. Muuttomessi. Ja sitten joskus kun muutto on hoidettu, niin sitten Suvin kanssa taas pelailla. Ja mitä sä ootte mieltä siitä, että jos vaikka Lillin kanssa pelattaisi taas jotain kivaa. Sitten haluaisi se kaikkein rakastama Wolfikin tulla pelaamaan. Se on se, joka aina huijaa kaikkia tyyppejä. Jossain tessus. No, miten tosta pitäisi päästä? Toi on tosi kaukana. Toi on tosi kaukana. Sitten mä en ole koskaan hallinnut tällaisia kiertohyndiä. Mitä vitsiä? Se tuli tielle se sivujuttu tossa. Ne on näin hitaita kuolemiakin. Mä oon nyt kuollut jo siis joku 24 plus 28 kertaa, koska... No, just putosin. Niin, tosiaan pitää laskea ne vanhat kuolemat mukaan. Mä en osaa laittaa niitä tohon silleen, että voisi laittaa molemmat. Jos mä en nyt tästä pääse kohta, niin saa jäädä kyllä... No ei, vitsi kun putuaa vaan. Tää on kyllä hirveitä, kauheita juttuvaa. No ei. Ei millään mene tosta läpitte. No. Ja sitten pettää. Jalka pettää kauheasti. Kuolemia tulee ihan hirveästi. No niin, hyvä. Mahtava juttu. Mä vedin kyllä sen yli. No, come on. Eli täältä ylhäältä ilmeisesti pitää pompata boinch, ja sitten tästä tohon noin, hyvä. Juu näin. Eli tosta ei päässyt millään tavalla tosta suoraan. Ei se vaan hypännyt tarpeeksi korkealle, sitten mä kuolin tossa pari kertaa. Nyt tulee taas näitä pitkiä. Uff, jees! Nyt on kyllä hyvä. Sitten mä oon ruvennut katsoa semmoista sarjaa kuin Shield. En oo siis koskaan ennen kattonut sitä, nyt mä oon kattonut ensimmäisen kauden putkeen. Ja toinen kausi meneillään. Tässä näin niinku kaiken muun ohella on vaan katsellut sitä. Ihan hyvä sarja, ei siinä mitään. Game of Thrones ja odottaessa tässä näin. Kuka teistä muuta katsoo Game of Thronesia? Pitäis mun saada semmonen Game of Thrones kaveri, kenen kanssa mä voisin aina hehkuttaa niitä, kun tulee niinku uusi kausi. Mä katson sen saman tien, kun se kausi tulee. Ei ole ketään semmoista, joka katsoo samaa tahtia. Mä en tunne siis ketään semmoista kaveria. Mä en voi koskaan hehkuttaa, että hei, nyt tapahtui semmoinen mahtava juttu siinä sarjassa. Ei voi koskaan niin kuin, mitään semmoisia hienoja juttuja. Voi vitsi, tämä ehkä feilaa. Tää on paha. No just. Just! Mitä tonne pitäisi päästä? Tää on kamala juttu. No ei hyppää ollenkaan tarpeeksi. Just. Eikä pääse suoraankaan tonne hyndään. Justiisa näin. Joo, ei hyppää mulla tarpeeksi. Käytän henkistä, fyysistä voimaa. Ei. Mene sinne oikeaan paikkaan. Yes. On kyllä hienoja taikatemppuja täällä. Ups, yes. On jo aika pitkällä ollaan jo. En tiedä siis kuinka pitkä tää kartta oikeasti on, mutta jos on Teron aikaisempiin juttuihin uskomista, niin tää menee varmaan joku pari tuntia, että saata valmiiksi. Tää ei oo niin paha mun mielestä kuin se vanha. Olin just sanomassa, että ei tää oo niin paha kuin se vanha, ja sit tulee tällaisia jotain juttuja, mitä pitää niinku pompata tosta tuplasti. Point. Se meni nätisti. Se oli nätti. Aika hyviä juttuja täytyy sanoa. Mahtavia juttuja. Tää on muuten, Tero on jakanut tää jonnekin tota nettiin. Ainakin hän sanoi, että tää on jaettu nettiin. En tiedä yhtään millä nimellä on. Mutta mä varmaan voin jakaa tän kanssa Dropboxiin, että voitte käydä itse sitten kokeilemassa. Ensin naurette siellä meikäläisille ja sit saatte itse kokeilla, että miltä tuntuu. Ei ole helppo elämä tää, kun pitää pelailla näitä Tero T. Mikkosen karttoja. Noin. Ei vitsi, tuolla on joku tommonen kulmahyndä taas.
Ei, näitä kulmadonkkeja. No pääsee sit huokkaan. Ai vitsi näitä parkkoudeja. Ultimaattisen paha, kauhean hirveä teron kartta. Hei ekala! Oho! No se oli kyllä ihan ylläri. Aika helposti veti. Mitä mä oon pelannut tätä nyt? 30 minsaa on mennyt. Ja... Ei vitsi, mä putuan alas. Voi ei. Vai kerkeekö tonne? Kerkeekö? Ei kenen, voi vitsi! Näihin kuviin ja tunnelmiin, hitaisiin kuolemiin, jätämme tämän kartan. Näkylään sitten jälleen kerran ensi viikon puolella. Morjens morjens kaikki. Ja kiitoksia, kun katselitte tämänkin kuolemisvideon.